Tässä koulutuksessa käydään läpi siirtyminen hausvaisin ostolaskujen kierrätysosioon ja sitten kierrätyksen perusnäkymän työpöydän sisältö. Ostolaskujen kierrätys on hauspaisin osio, johon nämä yhtiöiden uudet ostolaskut tulevat. Kierrätyksessä laskujen sisältö tarkistetaan, laskut tiliöidään ja hyväksyntä kierrätetään. Kun lasku on tullut hyväksytyksi, Lasku siirtyy automaatiikan toimesta ostoreskontraosioon, jossa se sitten myöhemmin voidaan maksaa. Ja samassa yhteydessä kirjanpitoa muodostetaan laskusta tosite. Kierrätyksessä hyväksytyt laskut tietysti myös säilyy ja ne löytyy arkisto-osiosta, jossa niitä pääsee sitten myöhemmin selailemaan ja katselemaan. Kierrätykseen pääsee siirtymään hausvaisin pääsivulta. Täältä vasemmasta ylänurkasta löytyy tämä silmänkuva. Täältä kun klikkaan, saadaan auki, hausvaisin sovellukset ja täältä omana kohtanaan löytyy ostolaskut. Eli tällä painikkeella päästään eteenpäin. Toinen kohta, mistä vastaava toiminnallisuus täällä hausvaisin pääsivulla löytyy on tämä yhtiölista. Eli jos mä otan täältä. Yksittäisen yhtiön, klikkaamalla sitä yhtiön nimeä, niin täältä löytyy nämä vastaavat toiminnot. Ja täältä löytyy myös kohta ostolaskut. Jos siirryn tästä yhtiökohtaisesta painikkeesta, saan kierrätyksen puolella tämän kyseisen yhtiön tiedot suoraan näkyviin. Mutta mennään tällä kertaa täältä ylhäältä, eli otan täältä tämän silmänkuvan. Ja täältä löytyy tämä ostolaskut painike. Jos klikkaan tätä ostolaskut-painiketta suoraan, niin ostolaskuosio aukeaa tähän samaan välilehteen samaan selainikkunaan, jossa nyt olen. Oman välilehden ostolaskuosiolle saa käyttämällä tätä oikean ylänurkan neliöpainiketta. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että hiiren kakkospainikkeella avaa valintalistan, josta sitten voi ottaa ihan uuden ikkunan, tai sitten avata ostolasku-osio uudessa välilehdessä. Mutta mennäänpä tästä tällä kertaa suoraan. Eli klikkaan tätä ostolaskut painiketta. Kun käyttäjä siirtyy tänne ostolaskut-osioon, niin hänet ohjataan tänne työpöydälle. Tämä siirtyminen tietysti edellyttää sitä, tai siirtymämahdollisuus, että käyttäjälle on annettu oikeudet ostolaskujen katselemiseen, eli hänellä on pääsy tänne ostolaskutuosioon. Tämä työpöytänäkymä, johon käyttäjälle tuodaan, niin tämän idea on se, että tähän on koottu eri toiminnallisuuksia, mitä järjestelmästä tai kierrätysosiosta löytyy. Ja sen lisäksi tässä näytetään sitä tietosisältöä, mitä täältä kierrätyksestä tällä hetkellä löytyy. Jos sitten lähdetään katsomaan tämän työpöydän sisältöä vähän tarkemmin, eli käydään läpi sitä, että mitä kaikkea tässä näkyy ja mitä tässä voidaan tehdä. Jos lähdetään ihan täältä ylhäältä liikkeelle, niin täällä näkyy ensimmäisenä kirjautunut käyttäjä. Eli tiedetään aina, että millä käyttäjätunnuksella järjestelmään on tultu. No sen lisäksi, että tämä tieto tässä näkyy, niin klikkaamalla tätä käyttäjän nimeä, Päästään näkymään, jossa on muutamia käyttäjän liitettyjä toimintoja. Eli täällä käyttäjä pystyy esimerkiksi omia asetuksiaan muuttamaan sen osalta, että miten tietyt tiedot täällä järjestelmässä näkyy tai miltä tietyt näkymät näyttää. Palataanpas takaisin työpöydälle. Seuraava asia, mikä täällä ylhäällä näkyy, on yhtiö tai yritystieto. Tämä yritystieto ohjaa myös sitä, että mitä tietoja meillä tässä työpöytänäkymässä näkyy, näkyy tota tällä hetkellä. Näitä yritystasoja tai yritystyyppejä on meillä kahdenlaisia. Meillä on totta kai ne yksittäiset taloyhtiöt. Ja sen lisäksi meillä on tämmöisiä koontitasoja, tämmöisiä emotasoja. Eli meillä on organisaatiorakenne, jossa meillä on ylhäällä joku emotaso ja sen alapuolella voi olla lisäksi välitasoja. Ja sitten niiden alla esimerkiksi voi olla nämä varsinaiset taloyhtiöt kiinnitettynä. Jos tämä yritysten hierarkia rakenne ei ole monitasoinen, niin tietysti meillä on vähimmässäkin määrin niin, että meillä on yksi emotaso, joka on toimistokohtainen, organisaatiokohtainen ja sitten sen alla voi olla nämä yhtiöt kiinnitettynä. No jos meillä on valittuna tämmöinen emotaso täällä ylhäällä aktiiviseksi yhtiöksi tai yritykseksi, niin meillä tässä työpöydällä näkyy kaikkien niiden taloyhtiöiden tiedot, jotka on kiinnitetty tämän tason alle tai on siinä puussa tämän tason alapuolella jossakin kohtaa. Nämä emotasot ovat aina tämmöisiä teknisiä tasoja, niillä ei omia laskuja koskaan liiku, mutta niitä hyödynnetään juuri näihin näkymiin. Eli kun meillä on tämmöinen emotaso valittuna täällä aktiivisena yhtiönä, niin työpöydällä tosiaan näkyy useamman yhtiön tiedot kerran. kerralla, samoin laskulistoissa näkyy usean yhtiön tiedot samassa listassa. No, katsotaanpas, minkämoinen rakenne meillä tässä isännöintitoimisto haustestillä on. Eli nyt minulla on tässä valittuna tämä ihan ylimmäinen emotaso. Ja nyt jos mä haluaisin katsoakin joltain muulta tasolta tätä näkymää, niin klikkaamalla tätä nimeä mä saan auki valintalistan, josta löytyy valittavissa olevat yhtiöt. Siirretäänpäs vähän tuota ikkunaa, kun se karkas tuonne näkyvyyden ulkopuolelle. Eli tuodaan tähän. Eli valintalistasta näkyy kaikki ne yhtiöt, jotka tuonne aktiiviseksi yhtiöksi voidaan valita. Ja listassa on yhtiöt sen mukaisesti, että mihin yhtiöihin kirjautuneella käyttäjällä on oikeudet. No nyt minun yhtiörakenteessani yhtiöitä ei ole kovin paljon, jolloin mä saan tässä valintalistassa jo näkyviin tämän organisaatiorakenteeni. Ylimpänä tasona täällä on isännöintitoimistohausteista emo, ja sen alle on rakennettu kaksi välitasoa. Täällä on otettu Länsiporin yhtiöt omaan nippuunsa ja Pohjoisporin yhtiöt omaan nippuunsa. Ja tämän Länsiporin yhtiöt tason alle meillä on kiinnitettynä viisi yhtiötä, ja sitten Porin yhtiöissä täällä on neljä yhtiötä. Ja nyt, jos valitsen täältä tämän Länsiporin yhtiöt tuonne ylhäälle aktiiviseksi yhtiöksi, valinta tehdään ihan niin, että klikkaan tätä halutun yhtiön nimeä. Ohjelma kertoo, että vaihto onnistui. Nyt aktiivisena yhtiönä on Länsiporin yhtiöt, ja nyt täällä tietosisällössä näkyy niiden varsinaisten taloyhtiöiden tiedot, jotka on kiinnitetty tähän Länsiporin yhtiötasoon. Totta kai voi valita tänne myös yksittäisen taloyhtiön. Eli jos jälleen klikkaan tuolta tuo valintalistan auki, niin täältä voin ottaa ihan yksittäisenkin yhtiön yhtä jolloin näen tässä näkymässä vain tämän valitun taloyhtiön tiedot. Meidän valintalistojen rakennetta voidaan kurkata saman tien. Tässä löytyy oikealla puolella aina tämä lista siitä asiasta, mitä ollaan katsomassa. On muutama sarake, vähän tiedosta riippuen, mitä näytetään. Sen lisäksi täältä vasemmalta puolelta löytyy hakutoiminto. Eli jos yrityksiä esimerkiksi listassa on kovin paljon ja yksittäistä yhtiötä kaipaa, niin täällä voi sitä hakea tämän hakutoiminnon avulla. Täällä löytyy hakuehtoina yritystunnus, nimi, y-tunnus. Hakuehtoihin voi antaa aina rajauksen yhteen tai useampaan kenttään oman tarpeensa mukaan. Isot ja pienemmät, pienet kirjaimet tulkitaan aina samanarvoisiksi, eli ei tarvitse muistaa, että onko joku nimi kirjoitettu jostain kohtaa isolla vai pienellä. Ja sitten tänne voi aina antaa vain osan merkkionoa. Eli jos haluaisin nyt hakea kaikki ne yhtiöt, joiden nimestä löytyy, löytyy vaikkapa teksti kuusi, niin voin antaa tänne merkki on 6 ja sanoa hae, jolloin valintalistassa nyt näytetään vain sellaiset yhtiöt, joiden nimeen tuo merkki on 6 johonkin kohtaan osuu. No, nyt kun haluan palauttaa valintalistaan alkuperäiseen muotoon, niin voi käyttää tätä tyhjennä-painiketta, jolloin rajausohdot täältä tyhjennetään ja saan, saan ne yhtiöt taas näkyviin, joihin minulla on oikeudet. Nyt jos valitsisin täältä vaikka tämän hopeakuusen, niin taas ylhäällä näkyy se, mikä yhtiö on valittuna ja tietosisältö näkyy sitten juuri tämän kyseisen yhtiön osalta. Mutta palataanpas vielä tuonne emotasolle. Eli tämä aktiivinen yhtiö täällä ylhäällä on tärkeä. Eli aina kannattaa tarkistaa, että täällä on valittuna sellainen organisaatiotaso tai se yksittäinen yhtiö, jonka osalta haluaa tiedot tähän näytölle tuoda. No, täällä näkyy sitten seuraavana lippupainikkeita. Meillä tällä punaisella lipulla näkyy ne laskut, jotka on jo erääntyneet, ja sitten keltainen lippu kertoo sen, että kuinka paljon näissä yhtiöissä on sellaisia laskuja, jotka ovat juuri nyt erääntymässä. Sen lisäksi, että täällä näkyy nämä lukumäärät, niin klikkaamalla tätä lippua käyttäjä siirretään tähän laskulistaan. Eli pääsen suoraan katsomaan, että mitkä laskut ne nyt sitten on, jotka on tällä hetkellä jo erääntynyt. Mitkä on niitä, mille tarvitsisi pikaisesti jotain tehdä ihan vastaavasti tuosta keltaisesta lipusta pääsee siirtymään juuri erääntymässä olevien laskujen listaan. Ja uloskirjautumispainike löytyy täältä oikeasta laidasta, eli tällä pääsee palaamaan taas takaisin sinne hausvaistoimintoihin. Seuraavana meillä on täällä näytöllä tämä harmaa yläpalkki. Ja täältä löytyy tämän kierrätysosion päätoiminnallisuudet. Ja niin kuin jo huomasitkin, Huomasittekin, niin nämä, nämä toiminnallisuudet toimii myös valikkona, eli näiden kautta pääsee siirtymään kyseisiin osioihin. No, työpöytänäkymä on meillä tässä nyt tällä hetkellä katsottavissa. Täältä löytyy Kovaksi toiminnallisuus. Tarkoittaa paperilaskujen käsittelyä. Paperilaskuthan saadaan tuotua järjestelmään niin, että ne, ne tuota, laitetaan nippuun, laitetaan monitoimilaitteesta läpi tiettyihin osoitteisiin, jolloin ne tulee meillä tämmöiseen tunnistusmoottorin käsiteltäväksi. Se koittaa laskun kuvasta etsiä kaikki keskeisimmät tiedot. Ja kun se tunnistus on siellä läpikäyty, niin ne laskut tulee näkyviin tuonne COFAX-toiminnallisuuteen. Siellä käyttäjän pitää käydä tarkistamassa, että onko tunnistus löytänyt kaikki tiedot niin kuin pitäisi. Jos ei, niin tehdään tarvittavat korjaukset. Ja kun nippu hyväksytään, niin se sen jälkeen siirtyy tänne kierrätykseen, eli saadaan laskut näkyviin. Näkyviin tänne ostolaskutoiminnallisuuksiin. Verkkolaskuthan tänne tulee luonnollisesti ihan suoraan, ei tarvitse mitään erillisiä toimenpiteitä. Ostolaskutosio. Sieltä löytyy kaikki tärkeimmät toiminnot ostolaskuihin liittyen, eli ostolaskujen käsittelyyn liittyen. Sieltä löytyy kaikki saapuneiden laskujen käsittelyt muokkaukset, kiertoon, laitot, hyväksynnät ja niin edelleen. Eli se ostolaskujen päivittäminen. Päivittäinen pyörittäminen löytyy tuolta ostolaskut-osiosta. Seuraavana meillä on täällä arkisto ja arkisto oli se paikka, mihin ne hyväksytyt ostolaskut siirtyy samassa yhteydessä kun ne viedään tuonne kirjanpitoon ja ostoreskontraan. Hallinnointiosio sisältää yhtiöiden perustiedot ja samoin siellä on käyttäjien hallinnointi, eli käyttäjätunnukset ja käyttäjän oikeudet ylläpidetään tuolla hallinnointiosiossa. Ohjaustiedot sisältää järjestelmän tarvitsemia rekisterejä. Sieltä pääsee katsomaan tilikartat esimerkiksi. Ne tulee tuolta kirjanpidon puolelta tänne automaattisesti. Täältä löytyy toimittajarekisterit, löytyy arvonlisäverotiedot, löytyy myös joukko toiminnallisuuksia. Eli siellä voidaan on muun muassa tehdä halutusta ostolaskuaineistosta, tämmöinen pakattu tiedosto, jonka voi sitten ihan erillisenä avata ja, ja katsella sitä tietosisältöä. Eli silloin ei tarvita tätä kierrätystoiminnallisuutta lainkaan, vaan sitä tiedostoa pystyy selailemaan ihan erillisenä. Meillä on viestitosio. Toiminnallisuus, jossa voi kirjoittaa viestejä jotka tulee sitten tähän työpöydän viestit laatikkoon käyttäjille nähtäväksi. Eli jos on jotain sellaista tietoa, mitä haluaa välittää muille järjestelmän käyttäjille, niin ne, joilla on, on oikeus, niin voivat siellä niitä viestejä laatia. Ja täältä sitten näkyy tietysti viestin otsikko, josta saa viestin sisällön aukastua ja katsottua, mitä se sisältää. Meillä on seuraavana raportitosio, No, ostolaskuista meillä ei tämmöisiä varsinaisia kiinteitä raportteja ole, vaan jos ostolaskuista tarvitaan listauksia, niin meillä, meillä on tota mahdollisuus siirtää eri tiloissa olevien ostolaskujen lista aina kukin Exceliin sen mukaisena, mitä näytöllä sillä hetkellä on. Ja sitten meillä on hakutoiminnallisuus, jossa pystytään, pystytään myös Excel-tiedostoja muodostamaan ja samoin siellä voi tämmöisen pakatun tiedostonkin hakemistaan laskuista tehdä raportitosiossa löytyy yhtiön pankkitileistä saldotiedot, eli tämmöinen saldoraportti. Sen lisäksi urakkailmoituksiin liittyvät toiminnallisuudet on tuolla raporttiosion takana. Ja sitten sieltä löytyy vähän tietoa niistä laskuista, jotka on kirjanpitoon ja reskontraan viety. Viimeisenä osiona täällä on budjetit. Eli täällä on mahdollisuus yhtiön Budjetin syöttöön. Budjetteihin saadaan tietysti kirjanpidon puolelta tuotua toteumaluvut ja vastaavasti täältä budjetoidista saadaan budjettiluvut vietyä kirjanpitoon, jolloin sinne raporteille saadaan vertailutiedot tätä kautta. Budjetoinnista sitten löytyy ihan oma raportointinsa ja omat raporttinsa, että sieltä, sieltä raportteja kyllä saa. No sitten tämä varsinainen työpöytä täällä. Niin kuin huomaatte, niin täällä on koko joukko erilaisia työpöytälaatikoita. Näille työpöytälaatikoille on ominaista se, että jokainen käyttäjä pystyy valitsemaan ensinnäkin ne työpöytälaatikot, jotka hän haluaa tähän omaan näkymäänsä saada itselleen käytettäviksi. Ja sitten hän voi myös järjestää nämä laatikot ihan siihen järjestykseen, kuin itse haluaa. Totta kai ne käyttöoikeudet rajaa sitä, että mitä laatikoita tähän voi valita. Eli kaikki laatikot ei ole, ole sitten aina kaikille käytettävissä. No, jos haluaa siirtää tämmöisen työpöytälaatikon paikasta toiseen, se käy yksinkertaisesti niin, että vie kursorin tähän sinisen otsikko rivin päälle, hiiren painike alas ja sen jälkeen tämän laatikon voi ihan raahata toiseen sijaintiin. Sen verran tarkka tämä ohjelma on, että tämä ei anna laittaa tätä laatikkoa ihan mihin kohtaan tahansa, vaan täällä ohjelma haluaa, että ne pysyy tietyissä sarakkeissa. Mutta sarakkeiden sisällä pystyy siirtämään paikasta toiseen, eli järjestykseen saa valittua. No jos toteaa, että on joku sellainen työpöytälaatikko, mitä itse tarvitsee, ja tuntuu, että se vaan vie turhaa tilaa tästä näkymästä, niin tästä voi toki laatikon poistaa kokonaan. Jos mä nyt vaikka otan tämän yleiset viestit laatikon täältä, niin mä saan sen pois tästä työpöytänäkymästä ihan tällä mustalla rastilla. Eli vien kursorin siihen ja klikkaan. Niin laatikko häviää mun näkymästäni. Nyt nämä muutokset, mitä mä tähän tein, niin ohjelma muistaa ne automaattisesti, eli näitä muutoksia ei tarvi tallentaa mitenkään, vaan ohjelma muistaa tämän järjestyksen, kun mä seuraavan kerran kirjaudun tänne ohjelmaan. No nyt tietysti, kun mä saan poistettua täältä työpöytälaatikon, niin mä pystyn myös tuomaan tänne uusia laatikoita. Ja se tapahtuu täältä lisää työpöytälaatikko-linkistä, eli mä klikkaan täältä. Mä saan auki tämmöisen pienen toimintoikkunan. Ja täällä on alasvetolista, mistä mä pääsen katsomaan kaikki ne asiat, mitä mä voin tähän työpöydälle tuoda. Eli kulmanuolesta klikkaamalla saa auki alasvetolistan ja täällä näkyy nämä valittavissa olevat vaihtoehdot. Nämä tummennetut tekstit täällä on väliotsikoita, eli siitä ei listaa pysty valitsemaan, eli täällä on asiat järjestetty tämmöisten väliotsikoiden alle. Täällä näkyy vaalean harmaana sellaiset listat, joita ei voi valita tai jotka on jo työpöydälle valittuna, ja sitten vähän tummemmalla ne asiat, jotka on vielä valittavissa. Eli jos mä nyt haluaisin tämän viestit ikkunani palauttaa tuonne työpöydälle, vien kursorin siihen päälle, klikkaan sieltä kohdalta, se siirtää tämän mun valintani tähän ikkunaan niin, että mä voin vielä varmistaa, että tuli klikattua oikea kohtaa. Ja jos mä totean, että juu, tämä oli se asia, jonka haluan työpöydälle tuoda, niin mä kuittaan tämän ikkunan täältä OK-painikkeesta. OK ja nyt tämä viestit laatikko palas tänne mun työpöydälleni ja mä pystyn tätä täällä nyt sitten siirtämään paikasta toiseen. Laitetaan se vaikka tonne. Ja tehdäänpäs vielä semmoinenkin muutos, että mä siirrän tämän linkitikkunan tänne reunaan ja tuon tuon hyväksyttävät laskut tähän väliin. No nyt, jos on sitten tehnyt oikein paljon muutoksia täällä ja, ja toteaa, että haluaisi palauttaa semmoisen oletusnäkymän, niin täältä löytyy oletusasettelupainikekki sitten. Jos, jos, sellainen tilanne tulee, että tuntuu, että nyt, nyt tarvittaisiin apua ja automatiikkaa. No sitten me voitaisiin katsoa vähän näiden työpöytälaatikoiden sisältöjä ja näitä erityyppejä. Meillä on täällä tämmöisiä koontilaatikoita, eli nyt kun mulla on aktiivisena yhtiönä täällä tai aktiivisena yrityksenä tämä ylimmäinen emotaso, niin mä näen monien yhtiöiden tietoja täällä näytöllä. Usean yhtiön tiedot summattuna tai yrityskohtaisesti. Eli täällä on tämmöisiä yhteenvetolaatikoita, esimerkiksi näistä ostolaskuista. Täällä näkyy missä eri tiloissa meillä laskuja voi olla, missä eri kansioissa. Ja sitten näkyy perässä lukumäärä se, että kuinka monta laskua tuossa kansiossa on. Ja nyt on huomioitu kaikkien niiden yhtiöiden laskut, jotka on tämän haustest emon alapuolella siinä hierarkkeen rakenteessa. Samoin tämä arkiston työpöytäikkuna näyttää mulle koontina. Koontina nämä, ja nämä ei ole mitenkään henkilökohtaisia, vaan nämä on siitä kiinni, että onko minulla oikeudet tähän toiminnallisuuteen ja näihin yhtiöihin. No nyt tämmöisten koontinäkymien lisäksi meillä on joitakin näkymiä, jossa se sama tieto näytetään yritystasolla. Eli täällä on esimerkiksi tämä moniyritysnäkymä. Täällä on sitten eritelty se, että miten yksittäisissä yhtiöissä, kuinka paljon siellä on näitä eri tilaisia laskuja, eri vaiheissa olevia laskuja. Ja täältä esimerkiksi nyt tällä asunto-OY-haavalla näkyy, että täällä on yksi lasku esikäsiteltävissä, yksi saapuneissa, yksi kierrossa ja niin edelleen. No näitä lukumääriä tosiaan voi käyttää myös siirtymiseen, eli tässä ei pelkästään näytetä tätä tietoa. Jos mä nyt haluan mennä vaikka katsomaan, että mitä saapuneita laskuja tällä hausteistemolla on. Eli mä voin klikata tuota lukumäärää ja ohjelma siirtää mut tänne saapuneiden ostolaskujen listaan. Nyt kun mä tulin tuolta koontitasolta, niin mulla säilyy täällä ylhäällä aktiivisena tämä emotaso. Nyt jos mä teenkin niin, että mä tulen täältä moniyritysnäkymästä, ja klikkaan täältä nyt vaikka näitä saapuneita laskuja. Eli olen asunto haavan kohdalla. Klikkaan tuolta tuota määrää. Pääsen taas saapuneiden laskujen listaan. Mutta nyt kun mä siirryin haapan, haapanimisen yhtiön kohdalta, niin mä näen vain tämän yhtiön ostolaskut tässä listassa. Ja huomioitavaa on myös se, että samalla aktiivinen yritys täällä ylhäällä vaihtuu. Eli nyt kun siirryn takaisin työpöydälle täältä esimerkiksi, niin minulla tietosisältönä näkyykin nyt sitten vaan näissä koontiikkunoissa tämän asunto Oy haavan tiedot. Nyt mä en enää näe niiden muiden yhtiöiden tietoja näissä lukumäärissä. Palataanpas vielä tuonne emotasolle. Niin saadaan se alkuperäinen näkymä tähän meille. Sitten meillä on vielä, vielä täällä ihan alhaalla muutama laatikko, jotka poikkeavat vielä pikkusen näistä kahdesta ylemmästä tasosta, missä meillä oli näitä koonteja. Joko niin, että näytetään yhtiökohtaisesti tai sitten vaan kaikki yhtiöt yhteensä lukumääränä. Niin meillä on täällä alhaalla tämmöisiä raportteihin liittyviä laatikoita. Hausvaisista pystytään julkaisemaan raportteja, esimerkiksi kirjanpidon raportteja niin, että ne tulee tänne kierrätyksen työpöydälle näkyviin. Meillä on täällä kolmekin eri laatikkoa, eli meillä on hausvaisi yleiset raportit. Tilinpäätösraporteille on oma osionsa ja sen lisäksi meillä on täällä pankkitilien saldoluettelo. Näissä kolmessa laatikossa näkyy tietoa vain silloin, kun meillä on täällä ylhäällä aktiiviseksi yritykseksi valittu yksittäinen taloyhtiö. Jos meillä on emotasolla tai emotaso täällä aktiivisena yrityksenä, niin nuo laatikot säilyy tyhjänä. Eli sieltä ei silloin sitä tietosisältöä löydy. Ainoastaan siinä tapauksessa, että täällä on yksittäinen yhtiö, niin tota kautta pääsee sitten näitä julkaistuja raportteja katsomaan. No semmoinen huomio vielä näistä työpöytälaatikoista. Meillä on täällä pari poikkeavaa laatikkoa, vielä tähän aiempaan käytäntöön nähden. Eli muiden laatikoiden sisältö ja näkyminen riippuu siitä, minkälaiset oikeudet käyttäjälle on annettu, ei niinkään siitä, että kuka se käyttäjä on. Mutta laskujen tarkastukseen ja hyväksyntään liittyvät työpöytälaatikot, eli minulla tässä nyt nämä kaksi päällekkäin olevaa, on sellaisia, joissa näytetään tiedot sen mukaan, kuka käyttäjä täällä on kirjautuneena. Eli näissä näytetään ne laskut, jotka juuri tällä hetkellä odottaa tämän kirjautuneen käyttäjän toimenpiteitä. Eli jos on lasku, joka odottaa tämän käyttäjän tarkastusta, se näkyy meillä täällä tarkastuslukumäärässä, tai jos meillä on sellainen lasku, joka odottaa tämän kirjautuneen käyttäjän hyväksyntätoimenpiteitä, niin se löytyy täältä hyväksyntäkohdan lukumäärästä. Eli nämä kaksi laatikkoa on sellaisia, että tässä peilataan aina sitä, että kuka käyttäjä on kirjautuneen ja onko käyttäjällä tarkastus- ja hyväksyntäoikeudet tai vaan jompikumpi näistä. No näiden laatikoiden ero on sitten taas se, että tässä ylemmässä laatikossa lasketaan yhteislukumäärä niistä taloyhtiöistä, joihin tällä käyttäjällä on oikeudet ja jotka on tähän emotasoon Kiinnitetty joko suoraan tai välitason kautta. Ja sitten tässä alemmassa laatikossa saadaan listaus yhtiökohtaisesti, eli nähdään, millä yhtiöillä on kuinka monta laskua odottamassa tällä hetkellä kirjautuneen käyttäjän toimenpiteitä. Siinä on työpöydän asiat kutakuinkin kerättynä nyt tärkeimmät. Yksi kohta täällä vielä on, mitä ei olla tähän mennessä katsottu. Täältä löytyy tämmöinen kysymysmerkkipainike. Tämä samanlainen painike näkyy meillä monessa muussakin näkymässä. Ja tätä kun klikkaa, täältä saa auki tämmöisen ohjetoiminnon. Ja täällä ohje kohdistuu aina siihen toiminnallisuuteen, missä tällä hetkellä ollaan. Eli tässä tapauksessa, kun olen työpöydällä, niin saan työpöytää koskevan ohjeen. Ihan kaikista toiminnosta ei ohjetta välttämättä aina löydy. Ja joskus voi olla, että on keritty järjestelmään tekemään jo joku uusi ominaisuus, mitä ei ohjeessa ole vielä kuvattu. Mutta täältä voi käydä kurkkaamassa, jos löytää apua siihen omaan ongelmaansa. Mutta muutoin tässä oli tämän koulutuksen pääkohdat. Kiitoksia.